Suomen ensimmäiset Minitalomaalle messut järjestetään elokuussa Kärkölässä. Tänne messualueelle rakennetaan 3 muunneltavissa olevaa minitaloa ja yhtä näistä noin 60-neliöisistä taloista mä oon rakentamassa itselleni. Kun mä ensimmäisen kerran näin tämän mun tontin, niin mä tiesin heti, että tänne mä rakennan tulevan kotini. Elokuussahan säkin pääset tutustumaan näihin ihaniin maisemiin ja kunnan muidenkin tonttien ja asumisen tarjontaan. Messureitti alkaa ainutlaatuisesta Huovilan puistosta, jolla on ihan huikean hieno historia. Seuraa somesta ja saiteilta, mitä messuille on tulossa, ja hyppää elokuussa legendaarisen Puksujunan kyytiin tai reippaile minitaloille maalaismaisemissa. Pidetään yhdessä maaseudut elinvoimaisina ja nähdään messuilla!